Thank you.
Aina ohjeita,
toivon, että tulee enemmän työtä ja tulikin ja oli mies paikallaan torjun upeita todettuja tässä finaalissa ja semifinaalissa. Johti joukkuetta kunnolla Aksel. Hyvä. No niin pojat, haluatko sinä lomat ottaa kuvat? No niin, muuta hoitamaan. Hoitellaan. Thank you.
Tuli alguses peale patsi kui rohkem. Thank you.
autotustamisen asiat tuu. Tarvallinen välttä. Se põntsu? Ei, kehas. Kolm nelja.